Tästä minne ilopostausta tältäkin viikolta. Noin. Ensi sunnuntaina ehkä teen My Day-videon. Pakkaan mun kaverin siitä. Kyllä sitä varmaan saa. Ja ja ostaa kynsilakkailkaan tulee kokonaan ja katon täällä telkkaa täällä isoveljen huoneessa. En tiedä miksi se on täällä. Ihan tänään. Ja mä voin kertoa mitä mä tänään oon tehnyt. Mä en oo siis itse asiassa tehnyt mitään melkeinpä mitään. Kun menin kouluun aamulla tasan 8:00. Pääsin koulusta. Sitten söin ruoan. Tein läksyt. Sen jälkeen nyt on katsottu. Sitten täytyy tehdä äitän urakka loppuun. On tylsää. Sitten vielä maatikan läksy. En mä kyllä jaksais, mutta on ne kummakin jo huomiseksi. Mutta ei mulla sillä ole mitään kummempaa asiaa.